Vilkastaisi tällä videolla parametrien vaikutusta tangenttifunktion kuvaajaa. Ja meillä on tuttu funktio tangentti x, ja sitten meillä on tuolla kerrottu, että meidän kuvaaja on y on fx, eli tämä vaaleankeltaisella piirretty. Ja laitetaan tuohon näkyviin neljä parametria, eli a kertaa tangentti b kertaa x plus c plus d. Ja katsotaan ja vilkastaa, että miten kukin noista parametreista vaikuttaa tuohon kuvaajaan. Ensinnäkin tällä hetkellä meillä on se tilanne, että A on arvoltaan ykkönen ja B on arvoltaan ykkönen ja C ja D on arvoltaan nollia. Eli tällöin sievennettynä tuo lauseke tulee tosiaan sama muoto, jossa se äsken jo oli sinne näkyvissä, eli tangentti x. Ja muutellaan sitten tuon parametri a arvo ensimmäisenä ja muuttaa sitä sillä tavalla, että lähdetään kasvattamaan sitä ensin. Ja huomataan, että kun kasvattaa a arvoa niin tuo kuvaaja tavallaan jyrkkenee, eli nuo x-akselin leikkauskohdat on aina vain jyrkempiä ja jyrkempiä, Tuohon tyyliin noin. Sitten taas, jos aata pienennetään, laittaa aata menemään hyvin lähelle nollaa, niin tehdään isompi ja isompi mutka tuossa x-akselin korkeudella. Ja sitten jos a on nolla, niin sitten ei tässä muodostu muuta kuin vakiofunktio nolla, eli se on vaikka suora, joka kulkee x-akselin korkeudella. Mutta sitten jos lähdetään pienentämään aata negatiiviselle puolelle, niin tuo kuva ei tässä vaihtaa suuntaa, eli Tuossa se menee vasemmalta oikealle kulkiessa ylöspäin, niin nyt se menee vasemmalta oikealle kulkiessa alaspäin. Ja nyt kun a pienenee, niin saadaan saman näköinen kuvaaja kuin äsken, mutta peilikuvana y-akselin suhteen. Ja taas mitä isompi a on itseisarvoltaan, niin sitä jyrkemmin tuo kuvaaja leikkaa x-akselin. No asettaa sitten a-arvo takaisin ykköseksi. Ja lähdetään sitten muuttamaan parametrin B-arvoja. Ja kasvataan ensin B-arvoa. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. kuvaja vähän jyrkkenee, mutta sitten myös se tihenee samalla. Eli mitä suurempi arvo B on, niin sitä tiheämpi tuo kuvaaja on. Jos B pienentää, niin tuo kuvaaja harvenee ja vaikuttaa samalla vähän tuohon jyrkkyyteen tuossa x-akselin leikkauksessa, eli nyt loiventuu ja harvenee samalla tuo kuvaaja. Ja sitten kuvaajan suunta vaihtuu päinvastaiseksi, eli vasemmalta oikealle mentäessä mennään alamäkeen, ja nyt sitten taas kun b-arvo pienenee, eli itseisarvoltaan menee suuremmaksi ja suuremmaksi, eli on kauempana ja kauempana nollasta, niin silloin taas kuvaaja, tihenee ja jyrkkenee sama aika. Sitten palataan taas lähtötilanteeseen, eli A ja B on ykkösiä, ja lähdetään muuttaa c arvo. Ja nyt mieti, että mitä arvelet, että seuraavaksi tapahtuu. Millä tavalla kuvaaja muuttuu? Jos c kasvatetaan, niin millä tavalla kuvaaja muuttuu? Eli lähdetään kasvattamaan C-arvoa, ja huomataan, että kuvaaja siirtyy juuri vastakkaiseen suuntaan, eli tästä tapauksessa nyt vasemmalle päin. Jos pienennetään C-arvo, niin kuva siirtyy oikealle päin. Näin. Kasvattaa, niin siirtyy vasemmalle ja pienentän niin siirtyy oikealle. Ja sitten taas mennään lähtötilanteeseen takaisin. Ja viimeisenä katsotaan d parametriarvoa Ja lähdetään ensin kasvattamaan d Ja mitä arvelet, että miten käy. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. Eli D-arvo kasvattaa niin kuva nousee ylöspäin, eli tuo mutkakohta nousee ylöspäin ja sitten jos pienentää D, niin mutkakohta menee alaspäin. Ja nyt videon katsojalle jää tehtäväksi GeoGebra-ohjelman avulla, eli www.geoGebra.org, tutkia tätä samaa ilmiöä ja koittaa ymmärtää, että mistä tämä johtuu. Mutta EPSEPS, eps. mun nimi on Cereber